Tervetuloa Job kohtuuton kärsimys luentosarjan viimeiseen ja kolmanteen osaan. Muistatko sen hetken, kun kuulit tsunamista? Siitä tuolla tyynellä merellä tapahtuneesta ihan valtavasta kärsimyksen aallosta. Minä ainakin muistan. Ja vaikka en paikalla ollutkaan, niin monien ihmisten puheissa oli silloin Jumala. Yksi heistä muistaakseni oli piispa Eero Huovinen, joka sattui paikan päälle ja lohdutti siellä kärsimyksen keskellä ihmisiä. Kun hän saapui Suomeen, hän totesi jotenkin siihen tapaan, että siellä rukouskin kuivui huulille. Siinä saattaa olla jotakin samaa kärsimyksen määrästä kuin mitä Job on tässä Jobin kirjassa tähän mennessä kärsinyt. Tämän opetussarjan ensimmäinen osa keskittyi siihen, kun Jobin elämään tulee Jobin postia. Aalto toisensa perään karsi hänen elämästään kaiken sen, mikä hänelle on tärkeää ja rakasta. Lopulta hänen fyysiseen olemukseenkin Jumala antoi sielunviholliselle luvan koskea. Ja hän raapi ruukun palasella omaa kehoaan lantakasan päällä voihkien ja tuskasta huutaen. Toisessa jaksossa me katsoimme ystäviä, jotka tulivat Jobin luo. Osasivat olla hiljaa hetken aikaa, mutta sitten kun ryhtyivät puhumaan, puheet menivätkin vähän ohi ja lohdutus ei ollutkaan toimivaa. Olemme päässeet 37 lukua Jobin elämästä. Ja nuo 37 lukua jo lukuna kertoo sen, mitä kärsimyksessä ihmiset kokevat. Joskus Jumalan puhe antaa odottaa itseään todella pitkään. Tuntuu siltä, että Jumalan vastaus ei tule koskaan. Ja se on yksi osa kärsimystä, että Jumalan vastaus puuttuu. Tulee arvoton olo siitä, että eikö Jumala näe tärkeäksi vastata minulle. Eikö Jumala näe tärkeäksi katsoa minun kärsimykseen. Tulisi edes läsnä olevaksi minun elämässäni. Ja lopulta kärsimys voi olla niin suurta, että käy niin kuin Eero Huoviselle siellä tsunamin äärellä. Että rukouskin kuivuu huulille. Jumala lähtee puhumaan Jobille. Ja aika paljon tuosta puheesta on itse asiassa kysymyksiä. Ihan valtaosa Jumalan puheesta on kysymyksiä. Ja nuo kysymykset kaikki asettavat Jobin ikään kuin mittasuhteeseen. Jumala kysyy kysymyksiä, että kuka määräsi maan mitat? Tiedätkö sen? Kuka veti mittanuoran sen yli? Kuka loi erilaisia asioita maailmaan? Ja Job joutuu katsomaan omaa kykyänsä ja mahdollisuuttansa vaikuttaa asioihin. Sillä kysymyksien keskellä on joitakin jaksoja, joissa Jumala kertoo jotakin, siis tämmöisiä väitelausejaksoja. Ja ne on aika mielenkiintoiset tekstit. Siellä luvun 38 jakeessa 9-11 on kohta, joka kertoo jollain tavalla luomisesta. Pilven hattaroihin minä vaatetin meren myrskypilvillä sen kapaloin. Minä laadin sille lait ja rajat ja asetin portit ja salvat sen tielle. Sanoin, tähän asti ei edemmäs. Tässä on sinun ylpeitten aaltojesi raja. Jotenkin ajattelen, että tässä kohtaa Jumala kertoo sitä, mitä on tapahtunut jo luomisessa ja mitä tapahtuu siinä jatkuvassa luomisessa, jolla Jumala ylläpitää tätä maailmankaikkeutta. Jumala kertoo olevansa sillä tavalla suvereeni,
että hän asettaa tälle maailmankaikkeudelle ne toiminnan rajat ja tavat, miten se toimii, ja sanoo, tähän asti ei edemmäs. Tässä on sinun ylpeitten aaltojesi raja. Eli jo luomisessa on tietty kestokyky asetettu maailmankaikkeudelle ja myös meille ihmisille. Ja siitä Jumala lupaa pitää huolen. Tämä on siis semmoinen ensimmäinen kohta, jossa Jumala kertoo jotakin omasta toiminnastaan sen Jobin kärsimyksen äärellä. Vähän sen jälkeen saman luvun 38 jakeissa 14 ja 15 tulee kohta, jossa puolestaan Jumala ikään kuin viittaa siihen, mitä on tuleva. Aamuruskon syttyessä maa muuttuu kuin savi, johon painetaan sinetti. Kaikki tulee näkyviin kuin uudelleen vaatetettuna. Ne, jotka ovat luopuneet Jumalasta, jäävät vaille valoa. Röyhkeän käsivarsi murskataan. Jumala siis katsoo jo kaiken sen taakse, mitä maailmassa on ja mitä maailman on tuleva kokemaan. Ja lopulta on kyse siitä, että olemmeko me uudelleen vaatetettuja. Uudelleen vaatetettuja. Jotenkin ajattelen niin, että Jobin kirjan äärellä, että vaikka kärsimys ei koskaan selity välttämättä täydellisesti, ei tule syytä sille, miksi tapahtuu, niin kärsimyksellä on myös kuitenkin sellaisia, sanoisiko, syitä, miksi sitä tapahtuu. Ja yksi on se, että se karsii meidän elämästämme olennaisen esiin. Ja yksi olennainen asia on sanottu tässä muutamassa jakeessa. Kun tulee se viimeinen aika, kun aamuruskon syttyessä maa muuttuu kuin savi ja siihen painetaan sinetti. Kaikki tulee näkyviin kuin uudelleen vaatetettuna. Me tiedämme Uuden testamentin perusteella, mikä tuo uusi vaate on. Se on kasteen armo ja armon antama puhdas vaate meidän päällämme. Ne, jotka ovat luopuneet Jumalasta, jäävät vaille valoa, mutta me, jotka olemme uudelleen vaatetettuja, saamme sen valon. Nämä kaksi kohtaa on hyvin lähellä toisiaan tässä Jobin kirjan Jumalan ensimmäisessä puheessa. Siis se luominen, se alku, miten Jumala huolehtii maailmankaikkeudesta, ja toisaalta se, että lopussa hän tulee katsomaan sitä, että kuka on elänyt Jumalan yhteydessä, kuka on ottanut vastaan sen Jumalan avun. Muita tällaisia ikään kuin Jumalan kohtia, jossa Jumala kertoo jotakin siitä omasta toiminnastaan, on niissä jakeissa tai luvuissa 39 ja 40. Ja tämän jälkeen, näiden kahden kohdan jälkeen, itse asiassa näiden Jumalan väitelausekohtien ikään kuin sisältö kääntyykin siihen ihmiseen. Ja hän puhuu ikään kuin luomakunnan kautta, käyttäen luomakuntaa ikään kuin vertauskuvana. Esimerkiksi luvun 39 jakeista 5 jakeeseen 8, siellä on kohta, jossa hän puhuu villiaasista. Kuka lähetti villiaasin vapaana juoksemaan, kuka sen pelasti Juhdan ikeltä? Minä annoin sille asuttavaksi aron olinpaikaksi suolaisen aavikon. Se halveksii kaupungin hälinää, ei se tottele ajajan huutoja. Vuorille se tähyää, siellä ovat sen laitumet. Sieltä se etsii kaikkea vihreää. Tämä aasi kulkee ikään kuin kuvana tai ihmisen itsekkyydelle. Miten semmoisesta ihmisen jääräpäisyydestä hän käyttää kuvana aasia, joka on hyvin jääräpäinen eläin. Edelleen
Samassa luvussa jakeesta 13 eteenpäin hän puhuu strutsista. Rajusti lyö strutsi siivillä, mutta eivät ne ole niin kuin haukan tai haikaran siivet. Maahan se laskee munansa ja antaa niiden hautua hiekan lämmössä. Se ei ajattele, että ne voivat murskautua askeleen alla, että jokin eläin voi ne tallata. Se on poikasilleen tyly, aivan kuin eivät sen omia olisikaan. Se ei tunnu välittävän, vaikka kaikki sen vaivat olisi ollut turhaa. Jumala epäsi siltä viisauden eikä suonut sille ymmärrystä, mutta kun se kiitää kaula ojossa, se saattaa häpeään niin ratsun kuin ratsastaja. Jälleen tämä strutsi toimii Jumalan puheessa ikään kuin kuvana ajattelemattomuudesta, semmoista välinpitämättömyydestä. Se on poikasilleen tyly, aivan kuin ne eivät sen omia olisikaan. Se ei tunnu välittävän, vaikka kaikki sen vaiva olisi ollut turhaa. Edelleen saman luvun 39 jakeesta 19 eteenpäin esimerkkinä on hevonen. Sinäkö annoit hevoselle sen voiman, sinäkö annoit sen hulmoavan harjan? Sinäkö opetit sen hyppimään kuin heinäsirkka? Mahtavasti, pelottavasti se korskuu, innoissaan se kuopii maata tasangolla. Uljaana se ryntää taisteluun. Se pitää pelkoa pilkkanaan, se ei säiky, eikä se pakene miekan tieltä. Sen yläpuolella rämisee nuoliviini, välkkyy keihäs ja sotakirves. Kiihtymyksestä vavahdellen se ahmii taivalta, mikään ei sitä pidättele, kun sotatorvi soi. Kun torvi soi, se hirnuu, haha, jo kaukaa se vainoaa sodan tuoksinan, päälliköiden huudot ja taistelun jylyn. Hevonen toimii tässä vihan ja sodan kuvana ihmisen luonteessa. Siinä, mitä me näemme tällä hetkellä ympärillämme, miten valmis ihminen on sotaan silloin, kun haistaa sen mahdollisuuden. Ja heti perään on kyse haukasta ja kotkasta. Sinunko viisautesi nostaa taivaalle haukan, kun se levittää siipensä etelätuuleen? Sinunko käskystäsi kotka nousee korkeuksiin ja rakentaa pesänsä tavoittamattomiin? Kalliolla se asustaa, viettää yönsä siellä kielekkeellä, jonne ei pääsyä ole. Sieltä se tähystää syötävää, kaukaa sen silmät tavoittavat saaliin. Kiihkeästi sen poikaset ahmivat verta. Missä on ruumis, sinne se rientää. Verenhimoisuus tai tämmöinen haaskalle meneminen, mitä se on meidän elämässämme. Nämä kuvat ovat ikään kuin sinne Jobin elämään katsomista. Ja tässä kohtaa me laajennamme sitä perspektiiviä. Nämä kuvat ovat ylipäätään ihmisen itsekkyyden ja pahuuden sieluun katsomista. Ajattelemattomuutta, vihaa, sotaa, verenhimoisuutta, itsekkyyttä. Näiden luontokuvien kautta Jumala puhuu siitä, millainen rikkinäinen ihmisluonto on, millainen syntinen ihmisluonto on. Tämän puhuttelun jälkeen Job vaikenee. Luvussa 40 Job sanoo Herralle, olen liian vähäinen, miten voisin vastata sinulle? Minä panen käden suulleni ja vaikenen. Kerran minä olen puhunut, en enää sitä tee. Tein sen vielä toisenkin kerran, mutta nyt pysyn vaiti. Ja Job tajuaa, että hänellä ei ole mahdollisuutta puolustautua Jumalaa kohtaan. Aivan niin kuin hänen ystävänsä ovat sanoneet. Tämän jälkeen seuraa Jumalan toinen puhe. Ja siinä Jumala ottaa esiin kysymyksen, että mikä on Jobin voima? Hän kysyy, oletko sinä kuningas? Onko sinun käsivartesi kuin Jumalan käsivarsi? Jyliseekö sinun äänesi niin kuin hänen äänensä jylisee?
Ja sitten hän tuo kaksi luontokuvaa uudelleen. Hän tuo virtahevon, joka on hyvin voimakas, hyvin vahva. Ja jakeessa 19 luvussa 40 Jumala sanoo tuosta virtahevosta, se on Jumalan luomisteoista uljain, vain sen luoja voi sitä käskeä. Kuvana siitä, miten voimallinen Jumala on, jos hän pystyy tekemään sellaisen otuksen kuin virtahepo. Tai toisaalta hän tuo kuvan krokotiilista, joka on vaarallinen eläin. Hän kysyy, rukoileeko se sinulta armoa, yrittääkö se lepytellä sinua? Älä kuvittele turhia, sen pelkkä näkeminen paiskaa maahan kenet tahansa. Ei pahinkaan hurjapää ryhdy sitä ärsyttämään. Kuka voisi mitellä sen kanssa voimiaan? Nämä kaksi eläinkuvaa tuovat Jumalan puheessa esiin sen, että miten mahtava ja voimakas Jumala on. Hänen on mahdollista tehdä sellaisia otuksia, joita vastaan on vaikea ryhtyä taistelemaan. Mitä se kertookaan niiden luojasta, niiden luojan kyvystä, mahdollisuuksista ja voimasta? Jumalan toisen puheen jälkeen Jobin silmät aukenevat ja hän näkee Jumalan uusin silmin. Silloin Job sanoi Herralle, nyt minä ymmärrän, että kaikki on sinun vallassasi, eikä mikään suunnitelmasi ole mahdoton sinun toteuttaa. Sinä kysyit, kuka on tämä, jonka näin peittää minun tarkoitukseni mielettömillä puheilla? Minä se olen. Olen puhunut mitään ymmärtämättä. Asioita, joita en käsitä, ne ovat minulle liian ihmeellisiä. Sinä sanoit, kuuntele nyt, kun minä puhun. Nyt minä kysyn sinulta ja sinä vastaat. Vain korva kuulolta sinut tunsin. Nyt ovat silmäni nähneet sinut. Sen tähden minä häpeän puheitani ja kadun niitä tomussa ja tuhkassa. Job löytää ymmärryksen. Hän löytää sen ajatuksen, että Jumala on niin suuri, että hän ei koskaan saa ikään kuin käsinsä sitä Jumalan suuruutta. Ja nämä jakeet vertautuu siihen luvun 28 kohtaan, jossa puhutaan viisauden lähteestä. Se on itse asiassa Jobin puhetta, ja siellä luvussa 28, jakeessa 28, hän totesi, että ihmiselle hän sanoi, viisautta on Herran pelko, ymmärrystä se, että karttaa pahaa. Tämä ymmärrys syvenee nyt Jobin elämässä ymmärrykseksi siitä, että Jumala on käsittämätön. Jumala on sellainen, jota ei voi ottaa kokonaan haltuun. Jumala on jotain suurempaa. Hän on persoona, hän on kaikkivaltias, hän on kaikkeus. Ja hänen edessään kaikki meidän yritykset selittää asioita jotenkin haihtuvat. Niistä ei jää jäljelle enää mitään konkreettista. Ja siinä on se Jobin saama ymmärrys. Hän antaa Jumalan olla Jumala. Ja toisaalta hän on ihmisenä ihminen. Hän ottaa sen inhimillisen ihmisen paikan, jonka Jumala on ihmiselle antanut. Ja katsoo maailmaa, kokee maailmaa siitä käsin. On jännää, että heti tämän hoksauksen tai ymmärryksen jälkeen Jobin kirja kääntää uuden sivun siinä Jobin elämässä. Heti tämän jälkeen Jumala alkaa puhua Jobin ystäville, että hän on vihastunut
heihin, sillä he ovat puhuneet minusta vastoin totuutta. Ja Jumala kertoo siinä tärkeän asian, eli sen, että Job ei ole puhunut vastoin totuutta. Jumala käskee näitä ystäviä ottamaan uhrieläimet ja uhraamaan hyvitykseksi, jotta hän voi siunata näitä ystäviä. Ja sen jälkeen Jobin kirja kertoo, miten Jobin elämässä todella kääntyy uusi lehti. Hän saa jälleen vaurautta ja onnea. Hänen elämässään kärsimys päättyy. Me palaamme tämän opetuksen alkuun. Luvussa 38 Jumalan ensimmäisessä puheessa Jumala sanoi: kuka sulki meren portit, kun vedet syöksyivät esiin maan kohdusta? Pilven hattaroihin minä vaatetin meren, myrskypilvillä sen kapaloin. Minä laadin sille lait ja rajat ja asetin portit ja salvat sen tielle. Sanoin: tähän asti, ei edemmäs. Tässä on sinun ylpeitten aaltojesi raja. Tsunamissa suuri aalto murskasi ihmisten unelmat, veivät heidän omaisuutensa ja vei myöskin paljon rakkaita ihmisiä ympäriltä. Kärsimys oli valtavaa. Rukous kuivui piispan huulille, kun hän siellä kärsimyksen keskellä auttoi ihmisiä. Jobin elämässä viisi aaltoa vei kaiken, mitä hän piti tärkeänä ja mitä rakasti. Viimeinen aalloista vei myös hänen terveytensä. Ja myös hänen huulillensa kuivui rukous. Sanat jäivät turhaksi. Mutta Jumalan vakuutus on näissä sanoissa. Hän ylläpitää tätä maailmankaikkeutta. Hän laittaa sille kestokyvyn rajat ja huolehtii niistä. Ja Job löysi sen ymmärryksen, että hänen paikkansa on ihmisen kokoinen paikka. Hänen paikkansa ei ole selittää asioita. Hänen paikkansa ei ole ottaa haltuun sitä, mitä tapahtuu. Se on Jumalan tehtävä. Hänen tehtävänsä on olla Jumalan suhteessa. Pyytää sitä armoa, että hän olisi viimeisen aamuruskon alkaessa uudelleen vaatetettu. Se, joka ei ole luopunut Jumalasta. Jeesuksessa Kristuksessa me saamme armon, jonka varassa me saamme kulkea uudelleen vaatetettuna aina hamaan loppuun asti. Tässä ihanassa toivossa me saamme kulkea, olipa elämämme millaista tahansa. Olipa siinä elämässä kärsimystä tai vajavaisuutta, olipa siinä omia rikkomuksia. Sinun syntisi ja sinun pahat tekosi on sovitettu Jeesuksen Kristuksen tähden. Ja sinä olet vaatetettu siihen puhtaaseen vaatteeseen, joka on Jeesuksen Kristuksen pelastustyö. Kiitos sinulle, joka olet seurannut tätä Jobin kirjan luentosarjaa. Kaikki kolme jaksoa löytyy edelleen meidän YouTube-kanavaltamme youtube.com/krstube. Minun nimeni on Kalle Virta. Jos haluat seurata minun työtäni Jumalan valtakunnassa, voit liittyä lähettäjäkseni. Se onnistuu kätevästi kansanraamattuseura.fi/Kalle Virta sivulla. Ja tuolla sivulla voit myös antaa kertalahjoituksen tekemälleni työlle. Tervetuloa seuraamaan minun työtäni Jumalan valtakunnassa. Tervetuloa seuraamaan myöskin muita raamattuopetuksia, jotka edelleen jatkuvat joka perjantai täällä meidän somekanavilla. Siunausta sinulle kaikessa siinä, missä kuljet, kaikkien kärsimyksesi ja vaivojesi keskellä. Sinun kanssasi kulkee kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.